Tervehdys. Me ollaan Annukka ja Tommi Suompää, Harjavalla helluntai-seurakunnan pastoripariskunta. Hei vaan. Tässä videossa aiheenamme on Jumalan sana sykäyttää tänään. Puheilla ja sanoilla on valtava voima. Kaikki, mitä on olemassa, on syntynyt puheen voimasta. Jumala loi sanallaan koko maailman. Täällä Johanneksen evankeliumin ensimmäisessä luvussa jakeessa 1 sanotaan: alussa oli sana. Sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. On hyvä tarkastella, mitä kaikkea sana eli Jumala merkitseekään meidän elämässämme tänään. Tarkastelemme Jumalan sanan sykäyttävää voimaa tässä videossa 4 aspektin kautta. Jumalan sana on uutta luova voima. Jumalan sana on parantava voima. Jumalan sana on luotettava. Ja Jumalan sana on muuttava voima. Ensimmäiseksi tarkastellaan Jumalan sanan uutta luovaa voimaa. Jumalan sanan luova voima tulee mahtavasti esille heti Raamatun alussa. Siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, ensimmäisessä luvussa ja jakeessa 3 sanotaan, Jumala sanoi, tulkoon valkeus. Silloin valkeus tuli. Tässä yhteydessä hebrean sanoa-verbissä on käskemisen vivahde. Kaiken on toteltava Jumalan sanaa. Jumalan sanaan on yhdistynyt aina Jumalan henki. Siellä ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, ensimmäisessä luvussa jakeessa 2 sanottiin, maa oli autio ja tyhjä, ja pimeys oli syvyyden yllä, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Psalmissa 33 jakeissa 6-1 kerrotaan Jumalan sanan luovasta voimasta seuraavasti. Herran sanalla on taivaat tehty, ja kaikki niiden joukot hänen suunsa henkäyksellä. Hän kokoaa meren vedet kuin röykkiöksi, panee syvyydet varastoihin. Pelätköön Herraa kaikki maa, ja hänen edessään vaviskoon kaikki maanpiirin asukkaat. Sillä hän sanoi, ja niin tapahtui. Hän käski, ja se oli tehty. Herra tekee tyhjäksi kansojen neuvon, estää kansojen aikeet. Herran neuvo pysyy ikuisesti, hänen sydämensä ajatukset polvesta polveen. Ole avoimella sydämellä, mitä hän, joka valtaistuimella istuu, haluaa sanoa sinulle tänään. Usko se ja ota se vastaan. Jumala on muuttumaton ja Jumalan sana on muuttumaton. Se on uutta luova sana, joka sisältää jumalallisen käskijän arvovallan kaiken muun ylitse. Siinä on edelleen mukana kolmiyhteisen Jumalan pyhä henki. Meidän ihmisten tehtävä ei ole tehdä sana eläväksi, vaan elävä sana tekee ihmisen eläväksi. Miksi? Koska siinä on eläväksi tekevä Jumalan henki. Tämä sana on uutta luova sana, joka pysyy iankaikkisesti. Luetaan Raamattua, että Jumalan sana saa tulla elämäksi ja alkaa vaikuttaa meissä ja meidän kauttamme. Sinua, joka tunnet hengellisen elämäsi näivetyksen, Jumala haluaa rohkaista. Etsi pölyttynyt Raamattusi ja ala lukemaan sitä, sillä sieltä elämä lähtee.
Toiseksi tarkastellaan Jumalan sanan parantavaa voimaa. Jumalan sana on aina ollut korjaava ja parantava sana. Sen luova vaikutus tulee esille siinä, että sen välityksellä Jumala korjaa sitä, mikä on synnin seurauksena turmeltunut. Koen sanoa sinulle, joka kipuilet avioliittosi raunioilla. Herramme tulee vielä korjaamaan ja parantamaan se. Olen huomannut, että kannattaa rukoilla vedoten Raamatun sanaan. Kohtaan työssäni paljon rikkinäisiä nuoria. Eräs nuori oli ahdistunut ja traumatisoitunut niin pahasti, että hän ei kerta kaikkiaan pystynyt nielemään tabletteja. Se oli iso ongelma hänelle. Tämä nuori oli löytänyt Jeesuksen elämänsä Herraksi ja innostin häntä rukoilemaan Raamatun sanalla. Yhdessä rukoilimme useita kuukausia vedoten psalmin 91 jakeen 15 Jumalan sanoihin. Minä olen hänen kanssaan ahdistuksessa. Minä vapautan hänet ja kunnioitan häntä. Kyseinen nuori oikein omisti tämän Jumalan lupauksen omalle kohdalleen ja terapian ja Jumalan sanan vaikutuksen kautta tuli päivä, että hän pystyi nielemään pillerin ja sen jälkeen aina uudestaan ja uudestaan seuraavan ja seuraavan. Mä sain Jumalan kunniaksi luvan kertoa nimettömänä Jumalan sanan parantavasta voimasta tämän tilanteen sinulle rohkaisuksi ja Jumalan kunniaksi. Psalmissa 107 jae 20 sanotaan, hän lähetti sanansa ja paransi heidät. Hän pelasti heidät tuhosta. Sellainen Jumala meillä on. Kyllä. Raamatussa kerrotaan sadanpäämiehestä, joka sanoi Jeesukselle pyydettyään häneltä apua sairaan palvelijansa parantamiseksi seuraavasti Matteuksen evankeliumin luvussa 8 jakeessa 8. Herra, minä en ole sen arvoinen, että tulisit minun kattoni alle. Sano ainoastaan sana, niin palvelijani paranee. Ja samassa luvussa kerrotaan, että Jumalan sana paransi sadan päämiehen sairaan palvelijan. Kunnia Jumalalle. Koen sanoa sinulle, jolla on krooninen päänsärky, että Herramme koskettaa sinua parantaa. Anna kunnia hänelle, jolla on kaikki valta. Joskus elämän tilanteet näyttävät toivottomilta, mutta Raamatusta löydämme paljon lohduttavia sanoja silloinkin. Yksi rohkaiseva kertomus Jumalan parantavasta voimasta löytyy Johanneksen evankeliumin luvusta 11. Siinä kerrotaan, miten kuollut Lasarus heräsi henkiin, kun Jeesus sanoi, Lasarus tule ulos. Ja Lasarus totteli. Lasaruksen tultua ulos haudasta siteisiin käärittynä, Jeesus sanoi, päästäkää hänet siteistä ja antakaa mennä. Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti Raamatun mukaan. Hän parantaa edelleen sekä fyysisesti että henkisesti meitä. Ehkä hän sanoo sinulle tänään, kuten Lasarukselle, tule ulos tai päästäkää hänet siteistä ja antakaa mennä. Joskus tarvitsemme Jumalan avun lisäksi ihmisten apua. Ne eivät poissulje toisiaan. Saamme kantaa toistemme kuormia ja täyttää sillä tavoin Kristuksen lakia, kuten Raamattu opettaa meille. Kolmanneksi tarkastellaan Jumalan sanan luotettavuutta. Kaikkein yksinkertaisimmin Jumalan sanan luotettavuus tulee esille siinä, että se toimii käytännössä. Se toimii ja vaikuttaa juuri
niin kuin se itse sanoo vaikuttavansa. Havainnollistamme asiaa esimerkillä. Joku nälkäinen voisi kävellä hermostuneesti keittokirjakainalossa vaatien toista todistamaan, että kirja on luotettava. Hänen mielestään jonkun pitäisi todistaa, että siihen voi luottaa. Sen jälkeen hän vasta voisi valmistaa sen ohjeiden mukaan ruokaa. Kuitenkin keittokirjan reseptit itse todistavat omasta puolestaan, millainen kirja se on. Samoin jotkut kyselevät Raamatun luotettavuutta. Jos joku vain voisi todistaa heille, että Raamattuun voisi luottaa, he olisivat valmiita kokeilemaan sen ohjeita. Raamatun sana on annettu uskottavaksi ja vastaan otettavaksi. Uskon kautta voidaan päästä kokemaan, kuinka Raamatun sana toimii käytännössä. Siinä on sen luotettavuus. Täällä ensimmäisen Timoteuskirjan ensimmäisessä luvussa jakeessa 15 sanotaan, tämä sana on varma ja täysin vastaanottamisen arvoinen. Kristus Jeesus on tullut maailmaan pelastamaan syntisiä, joista minä olen suurin. Tämä Paavalin sana nostaa esille Jumalan sanan tärkeimmän ulottuvuuden, evankeliumin eli ilosanoman Jeesuksesta. Samalla kun Paavali korostaa tämän sanan varmuutta, hän esittää, että se on annettu vastaan otettavaksi. Siinä sana toimii. Kristillinen usko ja elämä tarvitsevat tosiasioiden pohjan. Raamattu itse esittää siinä esitetyt asiat tosina. Ja luen Luukkaan evankeliumista sen ensimmäisestä luvusta jakeesta 1 jakeeseen 4. Monet ovat ryhtyneet laatimaan kertomusta tapahtumista, jotka ovat toteutuneet keskuudessamme. Sen mukaan, kun meille ovat kertoneet ne, jotka alusta asti ovat olleet silminnäkijöitä ja joista on tullut sanan palvelijoita. Siksi olen minäkin tutkittamani alusta alkaen kaiken tarkasti, päättänyt kirjoittaa näistä tapahtumista järjestyksessään sinulle, korkea-arvoinen Teofilus, jotta saisit tietää, kuinka luotettavia ovat ne asiat, jotka sinulle on opetettu. Sinua kutsutaan Raamatun äärelle. Ota itse siitä selvää ja vakuutu. Jos Jeesus ei olisi historiallisesti kuollut ristillä, mitä järkeä olisi evankeliumin saarnassa? Jos Jeesus ei olisi historiallisesti noussut ylös kuolleista, mitä järkeä olisi tänään rukoilla Jeesusta? Koko kristinuskosta tulisi täysin järjetöntä kuvittelua. Todellinen ja toimiva usko edellyttää sanoman pohjaksi historialliset tosiasiat. Ensimmäisen korinttilaiskirjeen luvussa 15 on selvästi kirjoitettu, että Kristus on kuollut meidän syntiemme tähden ja että hänet haudattiin ja että hän nousi kuolleista kolmantena päivänä kirjoitusten mukaan. Neljänneksi tarkastellaan Jumalan sanan muuttavaa voimaa. Hebrealaiskirjeessä luvussa 4 jakeessa 12 on kirjoitettu. Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se tunkee läpi, kunnes erottaa sielun, hengen, nivelet ja ytimet ja tuomitsee sydämen ajatukset ja aikeet.
Raamattu ei ole ainoastaan Jumalan tapa viestiä meille, vaan se on elävä sana, joka muuttaa meidän elämäämme. Sana ilmoittaa meille totuuden itsestämme paljastaen kaiken, mitä meidän itse kunkin sisimmässämme on, niin hyvän kuin pahankin. Jumalan sana haastaa meitä tekemään päätöksiä ja toimimaan. Meidän ei pidä pelkästään kuunnella sitä, vaan antaa sen myös muuttaa elämäämme. Sinulle, joka mietit, voinko minäkin muuttua, haluan sanoa, Jumalan avulla se on mahdollista. Joskus nousee ajatus, tunnustamme, onko Jumala ja hänen sanansa tullut heikoksi, kun näemme ympärillämme niin paljon syntiä ja heikkoutta uskovienkin elämässä. Toisaalta näemme ympärillämme, miten ihmisiä löytää Jeesuksen elämänsä Herraksi ja vapautuu syntitottumuksista, riippuvuuksista ja monenlaisista siteistä. Raamatussa Hesekielin kirjan luvussa 37 on kertomus, jossa profeetta Hesekiel on mahdottoman haasteen edessä. Jumala näyttää hänelle laakson, joka on täynnä kuolleita luita. Hesekielille ei varmasti tullut mieleenkään, että luihin voisi syntyä uutta elämää, mutta niin vain kävi. Luen täältä Hesekielin kirjan luvusta 37, jakeen 4. Hän sanoi minulle, profetoin näistä luista ja sanon niille, kuivat luut, kuulkaa Herran sana. Joskus tunnemme itsemme hengellisesti aivan kuolleiksi. Kaipaamme kokea sitä elämää, jota Jumala on luvannut jakaa omilleen. Miten voisimme olla hengellisesti eläviä ja hyvinvoivia? Mikä sai Hesekielin tilanteessa aikaan tuon valtaisan muutoksen? Jumalan sana. Hesekielin piti puhua laakson kuolleille luille Jumalan sanoja. Ja elämä alkoi virrata kuolleisiin. Mahdottomasta tuli mahdollista. Jumalan sanalla, eli Raamatulla, on tänäänkin sama voima. Kun tunnemme itsemme kuiviksi ja kuolleiksi, se on meidän luontainen olotilamme. Yritämme saada aikaan hengellistä elämää, mutta huomaamme olevamme siihen kyvyttömiä. Mitä enemmän yritämme, sitä enemmän tunnemme hengellisen kuoleman vaikuttavan meissä. Kun luemme tai kuulemme Raamattua, se alkaa vaikuttaa meissä aivan samalla tavalla kuin Hesekielin näyssä ja tuon nuoren elämässä, josta kerroin. Lue Raamattua. Emme lue Raamattua saadaksemme Jumalan hyväksyntää, vaan koska me tarvitsemme sitä elämää, jota Jumala antaa sanansa kautta. Jumalan sana muuttaa meidät itsemme ensin ja sen jälkeen meidän lähiympäristömme. Olemme halunneet tässä Tommin kanssa kohdentaa ajatuksesi huomaamaan, että Jumalan sana sykäyttää tänään. Siinä on uutta luova voima, parantava ja muuttava voima, ja se on luotettavaa. Tutustu siihen Raamattua lukemalla. Rukoillaan, ystävä. Kiitos Jeesus, että meillä on mahdollisuus todella tutustua tähän aarteeseen, jonka olet meille sanassasi antanut. Anna tämä muuttaa meitä. Anna sen tuottaa sitä elämää, mitä sinä haluat antaa ja vaikuttaa. Kiitos siitä, Herra, että saadaan oikein omistaa näitä Jumalan sanan ihmeellisiä lupauksia
tätä valtavaa aarteistoa, joka on meidän ulottuvillamme. Auta, että me emme vain kulkisi tämän aarteen ohi, vaan omistaisimme näitä lupauksia. Uskoisimme tämän kirjoitetun sanan sisällön, että se voisi ravita meitä, että se voisi varustaa meitä, jotta se voisi rohkaista meitä. Ja nekin ystävät, jotka ei vielä tätä kirjaa oikein tunne, eivätkä ole siihen tutustunut, niin että hekin löytäisivät elävän Jumalan sanan. Kiitos siitä, Herra, miten sinä tulet vaikuttamaan, miten sinä tulet meille, ihan jokaiselle, puhumaan sanasi kautta nimesi kunniaksi. Aamen. Mielenkiintoisia hetkiä Jumalan sanan Raamatun äärellä. Siunausta sinulle. Hei hei!